6. kysymys koskee myös elokuvia ja silmänliiketutkimusta. Siinä taustatietona on seuraava. Teen silmänliiketutkimusta elokuvaotteesta. Onko elokuvan näyttäminen 10 ihmiselle yksitellen ja erikseen julkinen esitys? Ja sitten siihen liittyy jatkokysymys. Kun elokuvaan sitten projisoi koehenkilöiden silmänliikkeet ja tämän tutkimustuloksen näyttää esimerkiksi luokkahuoneessa, onko teosta muokattu ja saako niin ylipäätään tehdä? Niin tässä on taas vähän sama kuin tuossa aikaisemmassakin, että yleisen määritelmän, jos on kyseessä 10 ihmisen ennalta rajattu joukko, niin mun järjen mukaan se ei ole yleisön saatteiden saattamista. Siinä ei ole kysymys yleisöstä, jolle tätä elokuvaa esitetään eikä näytetään. Siis. Ja tähän, jos tämä elokuva projisoi näin kohenkilön silmänliikkeitä, näkyy siinä elokuvassa sinällään, niin kieltämättä se on teoksen muokkaamista. Tästä tulee kysymykseen, että tästä moraalista oikeuden, että onko se, että jonkun taideteoksen kutsumassa teoksessa näkyy tämmöiset kohenkilön silmänliikkeet, onko se sitten tekee moraalista oikeuden loukkaamista vai ei. Ja tästä on ollut tapauksia, että on jotenkin vanhoja elokuvia mustavalkoisia elokuvia haluttu värittää jälkikäteen, ja tätä on niin pidetty, että se on niin alkuperäisen teoksen niin oikeudenhaltijoiden moraalista oikeuden loukkaus. Se vaatisi niin luvan pelkästään sen elokuvan värittäminenkin jälkikäteen. Eli siis sinänsä, että saa tehdä, jos siihen hankkii luvan. Et silloin se on niin kuin, no joo, tässä oli siis se, että jos se on yleisö, niin silloin se ei tarvitse lupaa. Mutta yleisesti teoksen muokkaaminen edellyttää lupaa. Tässä on myös tämä luokkahuone, joka on taas vähän, haluan, että luokkahuoneessa, mitä niin kuin oppilaitoksilla ja kopiostollahan on niin kuin tämmöinen digilupa sovittu, että miten aineistoa voi kopioida vaikka niin opetuskäytössä. Mutta se ei koske, tämä kopioiston digilupa ei koske liikkuvaa kuvaa. Eli tässä voisi tulla kyseeseen, että on tämä APFI, joka on semmoinen taho, joka jos tarvitsisi lupaa, niin jonka puoleen voisi kääntyä, jos kysymys tämmöinen niin elokuvan näyttäminen niin kuin opetustilanteissa. Että siellä on joku tämmöinen APFI, joku tämmöinen oikeus sopia tallennuksesta opetuskäyttöön nimenomaan, se olisi mahdollista. Mutta tässä on vaan monta kysymystä, sen takia vastauskin vähän sekava, mutta tosiaan ihan mä lähtisin tuosta, että kysymys, jos tässä on tämmöinen 10 ihmisen ennalta rajattu joukko, niin se ei muodosta yleisöä, jolloin lupaa ei tarvita. Se on se yleinen vastaus tähän. Niin, ja että tämä tarkoittaa, että siihen tutkimukseen voi kyllä niin kuin käyttää, kun siinä on niin kuin alle 10, mutta sitten tavallaan kun tätä tulosta halutaan näyttää luokkahuoneessa, niin silloin joutuu vähän pohtimaan tilannetta. Näin on. Tähän varmaan myös pätee tämä sama kuin edellisessäkin kysymyksessä, että jos ottaa YouTubesta CC BY-oikeuksilla varustettuja videoita, niin silloin niitä voi käyttää tähän tarkoitukseen ja niitä saa sitten myös muokata, jos siinä on CC BY, mutta siinä ei ole tätä ND, non-derivative ehtoa mukana. Kyllä, näin on, totta kai.